Eli Slush on tämmöinen startup-yritysten tapahtuma, joka varmaan funktiona on uusien yritysten, nuorten yritysten kontaktoitua toisiinsa mahdollisimman tehokkaasti. Eli puhutaan Pohjois-Euroopan suurimmasta konferenssitapahtumasta, jossa tällä hetkellä meillä on sisällä 50 eri startup-yritystä näytteleasettajina ja sitten isompia yrityksiä siinä rinnalla sitten. Valosuunnittelu tässä tapahtumassa pitää mun kohdalla sisällään sen, että meillä on olemassa funktionaalinen valaistus näytteleasettajia varten, joka on tietysti se niin kuin ensimmäinen kriteeri, joka pitäisi täyttää. Sen lisäksi, että meillä on olemassa täällä niin kuin maailma ympärillä, että tämä ei tuntu semmoiselta perusseminaaritapahtumalta loisteputkineen, vaan että lähdetään hakemaan valon kautta sitä identiteettiä, että mistä tapahtumasta on kysymys ja mitä halutaan viestiä nykyajan niin kuin teknologisesta kehityksestä, mikä tämän tapahtuman imago on ja ylipäätään valo toimii siinä isona välineenä. Pääsalissa on 5 toiminnallista yksikköä, joiden pitäisi pystyä toimimaan yhtäaikaisesti päällekkäin ja sitten limittyä, jakautua ja toimia myös erillisinä sektoreina koko ajan. Eli jos jotain yksittäistä haastavaa on, niin tavallaan ison venuen sijoittaminen näyttelyalueiden välittömään läheisyyteen on tietyllä tavalla riskitoimintaa, koska niin kun messupisteet on kohteita, jonne ihmisten on tarkoitus mennä kontaktoitumaan, puhumaan, niin kun olemaan aktiivisia, tekemään ja toimimaan siinä, kun taas niin kun seminaaripuhujan ympäristö pitäisi olla rauhallinen, jossa ihmiset kuulee ja keskittyy siihen, mitä puhujalla on sanottavaa. Eli niin kun tällaisten tilojen yhdistäminen se on tavallaan haastavaa, mutta toisaalta ei mahdotonta. Visuaalisuudella on varsinkin Slushin kanssa ehdottomasti vähintään yhtä tärkeä rooli kuin sit sillä lavaohjelmalla, jota tänne tullaan katsomaan, taikka niillä startupeilla, joita tänne kasvuyrittäjyyskonferenssiin tullaan katsomaan, koska puhujia, konferensseja, startuppeja ynnä muuta toikokouksia tällä toimialalla, missä me toimitaan, löytyy niin Suomesta, Ruotsista, Euroopasta, Piilaaksosta, ihan mistä tahansa. Mutta että se, millä pystyy sitten erottumaan ja millä me halutaan erottua, on se kokonaisuus, se kokemus, se mitä ihminen näkee, kuulee ja mitä jää mieleen, kun täältä lähtee. Normaali yhteistyö suurin piirtein Jennin kanssa on se, että ruvetaan käymään puhelimitse, heittelee alustavia ideoita, katsotaan, että mikä on niin kuin perusteet, mihin tilaan ollaan menossa, mitä siellä suurin piirtein halutaan tehdä, minkälaisia päiviä siellä vietetään, mitä siellä halutaan ihmisten kokevan, kun ne sinne tulee. Sitten Jenni niin suurin piirtein niiden meidän keskusteluiden ja mun NS-maallikon visioiden perusteella sitten rupeaa tekemään ihan realistisia visioita, 3D-mallinnuksia ja vähän laskelmia siitä, että miten mun mielikuvitusmaailma ja toivomukset saattaisi oikeasti tapahtua siinä budjetissa, mikä meillä on, siinä tilassa, missä se on, ja niiden lainsäädännön pykälien kanssa, mitä meillä Suomessa täällä on. Ja sitten pidetään tunnista useampaa tuntia pitkiä sessioita siellä näytön ääressä ja pyöritellään sitä 3D-maailmaa ja katsellaan, että miltä se näyttää. Ja sitten mennään aina askel kerrallaan, idea kerrallaan ja muutos kerrallaan ja yllätys kerrallaan eteenpäin. Ja päädytään aina sitten johonkin niin kuin aina niin kuin pidempään ja pidempään visioon ja valmiimpaan niin kuin toteutukseen. Mallinnusvaiheessa mä pystyn suunnittelemaan asioita joko hyvin tarkasti tai sitten hyvin löyhästi. Se riippuu hirveän paljon siitä yksittäisestä objektista, jota ollaan sijoittelemassa. Eli periaatteessa kun on esimerkiksi suunnitellut tänne lavaste-elementit, jotka on tänä vuonna tällaista mustaa pleksiä ja koukkua, niin silloin mennään millimetriskaalassa. Eli tuolla on siitä skaalasta sit vähän isompaan roimempaan käteen, jossa niin kun niitä 4 neliömetrin messupisteitä pitäisi sijoittaa tilaan X määrä. Että mun ehkä mallinnustarkkuus tämän projektin suhteen on nyt ollut semmoinen noin 5 senttimetrin heitto. Eli aika tarkaksi sen pystyy mallintamaan. Ja oikeastaan nyt, kun tämä on realisoitunut tähän maailmaan, niin tässä on tapahtunut 2 muutosta suhteessa siihen raakamalliin niin kuin rakenteiden osalta.
Se on mennyt ihan hito hyvin. Hirveän hyvinhän se on mennyt. Niin kuin valitsemalla toimijoita oikein, niin kuin ottamalla luottoryhmää ja näkemällä sen ennakkoon, että kuka on minkäkin osa-alueen mahdollisimman hyvä tekijä, niin kyllä se on aika stressittömän ilmapiirin tänne luonut. Tuossa rakennuksen aikana kyllä on käynyt erittäinkin paljon ihmisiä kyselemässä, miten täällä voi olla näin rauhallista ja miten tää on niin siistiä ja niin kuin, miten voi olla, että kaikki on jotenkin sulavaa ja solivaa ja että kellä ei ole mitään hätää. Tavallaan se, että alihankkijat pitäisi aina niin kuin valita siten, että voi luottaa siihen, että se asia tapahtuu. Pitää päästä mun nähdäkseni niin kuin se alihankkijan kanssa sillä tavalla niin kuin sellaiseen suhteeseen, että on kokemus itsellä siitä, että alihankkija on motivoitunut tekemään sen. Se on varmaan niin kuin ensimmäinen kriteeri. Niin kuin, ja se on mun mielestä sellainen asia, joka pitää aistia, onko alihankkija motivoitunut vai ei. Sunfxin kanssa yhteistyö on mennyt erittäin jouhevasti. Eli tämä on nyt toinen vuosi, kun tehdään Sunfxin kanssa yhteistyötä. Ensimmäinen kerta oli viime vuonna, eli 2011. Silloin mekin itse asiassa perittiin tämä tapahtuma, tämä nykyinen organisaatio, edelliseltä organisaatiolta aika lyhyessä aikaikkunassa ja sitten otettiin heti siihen Sunfx mukaan. Ja silloin sitä niin kuin 9 kuukautta, mistä nyt tänä vuonna on puhuttu, niin ei edes keritty unelmoimaan. Et mentiin ihan 1,5 kuukaudessa alusta loppuun. Ja nyt tänä vuonna ollaan tehty pitempää yhteistyötä ja nyt sitten taas tämän vuoden kokemusten perusteella päästään taas niin kuin aikaisemmin valmiimpana sitten niin kuin ensi vuoden toteutukseen. Että tämä on ehdottomasti semmoinen ryhmä, mikä hitsaantuu vuosi toisensa jälkeen yhteen. Että niin kuin sanoin, niin kummatkin osapuolet on selkeästi samassa visiossa ja haluaa tehdä jotain uniikkia, ei pelkästään niin kuin kansallisesti, mutta myös kansainvälisesti. Niin se on aina helppoa ottaa sitten sen edellisen tapahtuman jälkeen pieni breikki ja sitten ruveta katsomaan hyvissä ajoin, että mitäs tehdään seuraavana. Skolkovo itsessään on siis instituutti Venäjältä, tämmöinen iso teknologiakeskus, joka on nyt tällä hetkellä tullut Slussiin sitten yhdeksi suurimmista yhteistyökumppaneista. No mun työnkuva Sunfxiltä Slushin aikana on ollut lähinnä koordinoida Skolkovon messuosastoa, mikä on siis yksi messuosasto, mikä on täällä messuilla. Ja me ollaan siis se osasto myös itse suunniteltu ja hoidettu sen toteutus ja näin. Eli siinä sit tuottajan roolissa. Mun työn tarkoitus on se, että kaikki osapuolet on tyytyväisiä. Ja tietenkin, että löydetään semmoinen jotenkin konsensus. Tulee semmoinen lopputulos, mistä kaikki tykkää. Että yritetään saada kaikki se, mitä asiakas haluaa, toteuttaa se niin kuin he haluaa sen toteutettavan, tai ainakin mahdollisimman lähelle. Toki sanotaan sitten, Jennihän osaa sitten tietenkin sanoa suunnittelijana, että mikä toimii, mikä ei. Ja näitä perusteita sitten, jos vaikka jotain ei voidakaan toteuttaa ihan just niin kuin asiakas haluaa, niin miksi kannattaa toteuttaa se jollain toisella tavalla? Mä oon suunnitellut siihen sen peruspohjan ja sen, että mikä se on, ikään kuin siitä käsin, että kuka on asiakas, mitkä heidän tarpeensa on ja minkälaisen luukin mä siihen haluan. Ja tässä vaiheessa sitten Treeform Oy on tullut siihen niin kuin mukaan, joka on tämän sitten valmistanut, eli he on sitten hirveän paljon vienyt eteenpäin sitä mun sketsiä niin kuin teknisellä toteutusasteella, eli niin kuin mitkä on oikeastaan ne viralliset ja todelliset mitat millekin elementille ja että mistä sähköviennit tehdään ja näin poispäin. Mutta siis Treeform on ollut hirveän vahvasti kyllä siinä mukana hoitamassa hommaa. Mä en koe, että mä olisin joutunut itse tekemään kompromisseja oikeastaan minkään kanssa, koska mä näen, että tuotannolla on tietyt tarpeet ja suunnittelijan tehtävä on vastata niihin tarpeisiin, jolloin mä en näe, että tavallaan mun suunnittelutyö olisi mitenkään ikinä kompromissivyöhykkeellä minkään ratkaisun kanssa, koska nämä kaikki on sisältöä, kaikkien tilojen yhtäaikainen toimiminen, kaikki on kontenttia ja kuitenkin työskennellään sieltä kontentista käsin, jolloin tavallaan niin kuin mun visuaalinen tai jotenkin kuvitelmani siitä, mitä tämän pitäisi olla, ei voi olla sen kontentin kanssa ristiriidassa, eli mä en näe sitä, että siinä olisi mitään ongelmaa suoranaisesti.
siis tässä tilassa ehdottomasti tänä vuonna on oikeastaan 2 merkittävää elementtiä. On tämä pääsali, jossa on aika tämmöinen niin kuin industriaalinen neliskulmainen design tänä vuonna. Me ollaan kuitenkin kaapelitehtaalla, jolla on vahva tämmöinen industriaalinen aika raffi historia. Ja toi näyttää todella raffilta toi halli, vaikka sitä kuinka somistas. Joten me käytettiin sitä hyödyksi ja todella suuri osa kaikista näkyvistä elementeistä on neliskulmioita tällä hetkellä. Sitten toinen todella merkittävä tila on uusi tila, mitä meillä viime vuonna ollut, ja se on toi puristamo, eli se on meidän kakkostage. Ja siellä taas sitten pyrittiin aivan toisenlaiseen toteutukseen, eli siellä otettiin aika paljon vapauksia värien kanssa, muotojen kanssa. Tehtiin sellainen konferenssikattaus, jota ei muista konferensseista löydy. Eli taas kun tuodaan jotain uutta, semmoista mitä ei olla tehty aikaisemmin, niin pyritään sitten myös tekemään se silleen, että sitä ei myöskään muut ole tehnyt aikaisemmin. Tila toimii siten, niin kuin mä oon ajatellut sen toimivan. Niin kuin jokainen yksittäinen tila-alue, niin kuin pieniä tilajakakoppeja myöten toimii niin kuin mä oon ajatellut ne. Ja ne näyttää myös hyvin samanlaiselta. Totta kai niin kuin me ei olla kliinissä ympäristössä, jossa ihana valkoinen maailma ympäröi meitä. Eli siis ollaan reaalimaailmassa, jossa on sitten sitä kahvia lattialla ja roskaa ja näin poispäin. Mutta perusrakenteena se näyttää hyvin pitkälle samalta, niin kuin aika lailla sentilleen samalta kuin miten se on piirretty. Mutta mulle niin kuin sit kuitenkin loppujen lopuksi kaikkein tärkeää on, että se toimii niin kuin mä oon ajatellut sen toimivan, että ihmiset hakeutuu oikein alueelle ja niin kuin kulku ja liikennöinti, kaikki toimii niin kuin pitäisi. No, yksi yksityiskohta siis, minkä haluaisin, että näytät ja teet, on toi päälava itse asiassa tästä kulmasta siten, että pleksilasien välistä näkyy noi Treeformin kalusteet.